tiistai-huomenta. Kiva, kun tulit taas katsomaan uutta blogia. Tänään en oikein tiedä, mitä haluaisin tehdä. Vaihtoehtoja ihan hirvittävästi. Otin jo jauhelihaa päivän ruokaa sulaamaan. Kello on siis 9 aamulla. Siivottavaa olisi vähän ja sitten mä en ole ihan varma, että lähtisinkö lasten kanssa viemään pahveja ja lasipurkkeja kierrätykseen ja samalla hakee koirille lisää ruokaa rautakaupasta vai mitä tässä nyt tehtäisiin. Mutta kyllä tää tästä lähtee sujumaan. Ja niin kuin aina, että eilen maanantaina mä olin tosi väsynyt ja tänään tiistaina mä oon ihan täynnä energiaa. Mikrolautanen näyttää ihan kauhealta, kun tuttipulloja lämmittää, niin sit siihen välillä läikkyy, niin pestääpä nyt mikro. Hyvä tuli. Tää kello on väärässä. Mun täytyy kääntää se, koska mua ärsyttää. Mun pitää katsoa aina tuota uunin kellosta, että paljonko se kello sitten on. Se on nyt 8:55. Tässä jonkun sormi aina lipsahtaa johonkin väärään nappiin. Sitten se Viljami. Noin, saatiin siivottua pöytää ja siellä on tuttipullo pyörimässä ja Viljami lähtee ekoille paikkareille. Viljami meni nukkumaan ja mä laitoin pyykkikoneen pyörimään ja arvatkaa mitä. Uusi kylpyhuoneen matto, jonka ostin viime viikolla, niin ihmisen parhaat ystävät tuhosi tämän. Salli siis järsi sen mato eilen illalla ihan silleen, että me oltiin kotona. Pidetään monesti tuolla kylpyhuoneessa koirien vesikuppia, ettei Viljami mene siihen, niin ihmeteltiin, että mitä se alkoi tuuskaamaan siellä. Hänpä päätti vähän alkaa askartelee. Joo, mutta mä askartelen nyt itselleni aamiaista. Voisin tehdä tämmösen brunssin, että aamiaisen ja lounaan yhdistelmän, kun kello tulee jo kohta 9:30. Syömään brunssini, kun Viljami jo heräsi. Viljami nukkui semmosen 15 minuuttia taas. Mä en ollutkaan muistanut miettiä koko MS-tautia hetken. Mulla on ensi viikolla se Likvor-koe ja sitten huhtikuussa vasta on neurologille aika. Nyt muuten kuuluu lentokone äänet, mutta ei kyllä näy flight radarissa. Nää on niitä military hommia.
Hereilläkö sä olit? Harvemmin ihan noin räväkän musiikin kanssa tein näitä videoita ja heille, jotka ei tykännyt, niin tiedoksi, että en harrasta tätä usein. Kiva, jos kestittään. Mulla vaan itsellä oli semmoinen olo ja harmi, että voi juustopäitä laittaa tähän videolle. Ne on jotenkin niin semmosia nuoruusajan biisejä, että tulee hyvä fiilis nykypäivänä, kun niitä kuuntelee ja jotenkin miettii samalla mennyttä elämää. Mutta lihapullat on nyt uunissa ja kello on 1:30 päivällä. Mä tonne 4 tähtään sitten, että ajan tehdä ihan Lidlin muusijauheesta perunamuusin kaveriksi ja kastikkeen siihen sitten. Ja näillä mennään tämä päivä. Sain viesti, että tullut R:lle paketti, niin lähdetäänpä hakemaan sitä. Samalla haen bussin koiran ruokaa. Ja vie roskia mennessä. Täällähän näkyy kesää paikkapaikoin. Kun on sulanut jää tosta tiestä. Täällä on ihan sininen taivas tällä kylillä. Aurinko paistaa. Kävin tuossa R:llä hakee paketin sun kontissa ja hae rautakaupasta koiran ruokaa. Molemmat lapset nukkuu takapenkillä. Kai mä lähden ajelemaan takaisin kotiin. Tosi isot nuo kaikki lumikasat täällä, kun on aurattu. Niin tuntuu, että ei näe tuonne järvellekään mitään, kun on niin paljon lunta kasoissa. Siellä olisi ihan komia pilkkikeli. Niin, on kyllä keväinen keli. En yhtään ihmettelisi, vaikka tulisi moottoripyöriä kohta vastaan. Kärrätään sitä näköjään poiskin tuolta keskustasta tuota lunta. Näinpä. Täällä on paketti. Mä tilasin Viljamille sängyn. Sitten oli tuo koiranruokasäkki ja pahvit on viety. Kannetaanpa tavarat sisään sitten. Unboxataanpas tämä. En ole viittinyt puhua tästä asiasta, koska siitä olisi kuitenkin tullut niin paljon neuvoja, niin puhun nyt vasta, kun olen tehnyt ratkaisun ja toiminut. Niin, Viljamille tilasin nyt siis tämmöisen matkasängyn niin kuin sängyksi. Viljami on nukkunut yöt mun vieressä, joka ikisen yön. Ja Viljamilla oli siis pienempänä käytössä toi Emma ensisänky. Viljami on siellä vieläkin niinku tää yöksi uskalla laittaa sinne edes yrittää, kun se pääsee sieltä tippumaan halutessaan. Ja sitten päiväunia on nukkunut pieniä hetkiä sillä lailla, että sitä pitää valvoa koko aika. Niin on vähän kyllästynyt nyt tähän hommaan. Niin. Tällainen sitten, missä Viljamille on turvallista olla. Pitää ostaa erikseen vielä patja tähän. Totesin, että haluan tämmöisen kevyemmän ratkaisun, koska tätä voi siirrellä. Mulla joskus jollain lapsella oli tämmönen, katsotaan muista, kun mä vielä miten tää kasataan. Noi, nyt on turvallinen paikka. Tänne voi nostaa lapsen, jos pitää kipasta johonkin, niin on turvassa. Mahtavaa. Nyt tää pitää vie paikoilleen. Tää maksoi siis semmosen vajaa 80. Viljami meni vähän testileikkimään sinne ensin. Mä tein vähän tilaa tuonne makuuhuoneeseen. Sitteriäkään me ei enää tarvita. Eli tässä oli aikaisemmin tää kaappi. Ovet eivät näköjään pysy kiinni. Täällä on varmaan lattia jotenkin vino.
Pitää laittaa pahvit tuonne väliin. No, siirsin... Onko se nyt jotenkin... Se ei mukaan pysy. Kaapi siihen ja varmaan sitten tähän Lauran sängyn päähän laitettava tuo pinnasänky. Ja tässä on tämä Viljami vanha kehtosänky. Siinähän se nyt on. Aika ahtaaksi tää käy, että 4 ihmistä nukkuu tässä samassa huoneessa. Meillä ei tässä alakerrassa ole kuin yksi makuuhuone ja yläkerrassa tämä ikäiset ei voi oikein itsestään olla. Tarvitaan isompi talo. Ei nyt kuitenkin silleen, että mä siirsin sen sängyn tuohon. Tossa nyt vaan ei noi ovet aukee, mutta tuon kevyt siirtää, jos sinne tulee asiaa. Ja... Sitten se Viljamin vaatekaapin toi tänne olohuoneeseen. Se on siinä. Tuo pitää vielä johonkin säilöön. Padat ja kattilat esille ja apukokki paikalleen. Salan tekee sitä kastiketta ja muusia nyt. Kello on jo 3:30. Puoli 5 aurinko pilkistelee sieltä. On jotenkin niin ihanan näköistä. Päällikkö on saapunut kotiin ja paistelee tuo aurinko tuonne puulatvoihinkin niin nätisti. Alkaa olla päivä pikkuhiljaa pulkassa. Kello on tosiaan 4:30 ja kohta alkaa pikkukakkonen ja keräännytään sohvalle kattelee sitä. Ja keitellään jälkkärikahvit tuossa vielä. Ja sitten kohta onkin iltapesut ja iltapalat ja nukkumaan, kun aikaisinhan me mennään nukkumaan. Ja kiitos hei edellisen videon kommenttikentässä, oli mukavaa keskustelua tästä aikaisin nukkumaan menosta ja aikaisin heräämisestä. Meitä on niin moneen ja ei ole oikeata tapaa, kunhan voi hyvin. Lapsiperheellä on rutiinit tärkeitä ja pienet lapset tarvii 10 tuntia yössä unta ja jos aamulla pitää 8:00 lähteä tai olla jo perillä ja etäisyydet on lähes 20 kilometriä, niin se vaatii tällaista unirytmiä. Eikä sitä kukaan kärsi ja mieluummin herää aamulla virkeänä kuin ihan väsyneenä, että olisi valvonut myöhään. Kiitos taas tämän videon katsomisesta. Kiitos kaikille uusille tilaajille. Kiitos heillekin, jotka ette ole tilannut kanavaa ja silti katsotte. Ja nähdään taas seuraavalla videolla. Moikka!